Moikka! Ihana nähdä taas. Ja jos et ole aiemmin katsonut mun videoita, mun nimi on Iida ja tervetuloa mun kanavalle. Nyt on koko perhe pakattuna ja me ollaan menossa staycationille Turkuun. Eli siis me ollaan varattu 2 yötä perjantaista sunnuntaihin hotelliin ja me mennään sinne. Meillä ei ole hirveästi mitään sen suurempia suunnitelmia. Tänään todennäköisesti voltataan hotellille ruokaa. Ja huomenna, jos uskaltaudutaan, niin mennään ravintolaan. Nyt Emil tuli. Me rajataan kaikki kamat autoon. Niitä on aika lailla, niin kuin tuosta näkyy. Ja tuossa on yksi tuollainen, joka pitää myöskin mahtua mukaan. Joten nähdään ihan just, kun auto on pakattu. Niin paljon kamaa täällä kaikkialla, mutta mä ajattelin, että mä kuitenkin näytän, miltä tää huone näyttää. Meillä on siis huone ihan niinku tällainen, mihin saa tulla koiria. Ja sitten tänne on nostettu näköjään pinnasänky. Joten mun mielestä ihan söpö tällainen, tai söpösti järjestetty. Mut mä otan pois tän villapuvun ja näytän, miltä tää huone näyttää. Eli tässä. Sisään. Iso peili. Sitten mennään veskiin. Tosi kiva näköinen. Sitten mä olin vesikuppi. Kauhean jano. Ja sitten näyttää tältä. Sitten mitä Emil kans kattoi, niin täällä on pieni goodie bag Mollille. Molli, mitä sä oot saanut? Eikä ihana! Oi! Oi! No ole hyvä! Hyvä räkää! Mä en tiedä, miksi täällä on näin huono valo, että täällä koko aika niinku raidottuu tälleen tää näyttö, mutta pahoittelut siitä. Tää on siis ensimmäistä kertaa, kun me ollaan koko perhe liikenteessä tälleen niinku yön yli jossain. Todella paljon kamaa meillä on. Ihan hyvin me saatiin ne niinku liikutettua paikasta toiseen, mutta se mikä on haastavaa on se, että meillä on ei vaan yksi säätäjä, eli koira. Mikä oli silloin Italiassa, kun me ajettiin Helsingistä Italiaan, niin siinä oli omat säätönsä Mollin kanssa, mutta nyt meillä on 2 säätäjää. Eli nyt on toi pikkuherra myös, jonka takia niin tää matkustaminen ja liikkuminen ei ole enää niin yksinkertaista. Jos multa kysytään, niin mun mielestä ainakin tää meni tosi hyvin. Emil ei ollut niin vakuuttuneen oloinen ainakaan, mutta täällä me ollaan. Kaikki nytte rauhassa. Hänkin on tyytyväinen. Sai lelut ja kaikki. Niin mä oon tosi onnellinen. Ja niin kuin mä sanoin vähän aiemmin tässä videossa, niin suunnitelma on, että me tilattais ruokaa Voltilla. Ja mä ehdotin sushia. Mutta nyt mä syötän ton yhden. No vaikuttaa, että se nyt tohon noin köllähti, nukahti. Ainakin hetkeksi. Katsotaan, miten kauan hän siinä pysyy. Mut siis mun piti alkaa tuolla alhaalla aulassakin syöttää, kun hän heräs päikkäreiltä ja ei ollut onnellinen. On muutenkin ollut nyt vähän sellainen, niinku, ehkä viime viikko on ollut vähän sellainen, että mikään ei vaikuta olevan hyvin hänellä, niinku, et koko aika kitisee tai niinku itkee. Sitä alkoi siis itkeä tuolla aulassa ja mun piti alkaa syöttää ja mun mielestä se on jotenkin tosi niinku vaivalloista. Mä en tiedä miksi, mutta jotenkin sä oot niin niinku vulnerable siinä tilanteessa, kun, ja varsinkin nyt kun mulla oli sellainen vaikea paita, että mun piti niinku nostaa koko paita, kun mä alan syöttää, niin se tuntui vähän vaikealta. Mutta me selvittiin siitä ja jokainen tällainen onnistuminen, kun niin kun
tehdään asioita ja huomataan, että me onnistutaan, niin sitten alkaa uskaltaa tekemään vielä enemmän. Kun nyt me ollaan oltu vaan enimmäkseen kotona, joten ihan kiva, että me niin kuin nyt liikutaan ja tehdään tälleen tällaisiakin asioita. Mut joo, nyt me katsotaan hetken TV:tä, chillataan ja palataan asiaan pian. Päätettiin nyt kaikki mennä Mollinkaan ulos, vaikka tuolla sataa. Mut vähän kivempi kuitenkin saada vähän raitista ilmaa. Tilattiin sushit ja luultiin, että me ehditään kävellä Mollin kanssa pieni lenkki. Mutta eiköhän se sitten lähette ollut soittanut 3 kertaa ja meikä poika ei oo sit vastannut. Ja no sit mä soitin takaisin ja pyysin, että jättää respaan, niin mä käyn hakee sen nyt tuolta noin. Tam. Ai että! Täälläkin jollain taitaa olla vähän nälkä. Tää on aina klassinen. Silloin kun äidillä on ruokaa nenän edessä, niin sit hänkin haluaa. Mä nyt alan syöttää häntä ja syön sit jossain vaiheessa. Pikku peto. Nyt on sushit syöty ja oli ihan ok. Ihan ok. 25 euroa sellainen setti, missä oli, oliko se 20 sushia. Oli, niin kuin sanoin, hyvää. Nyt alkoi ihan hirveästi väsyttää. Mä otan tässä sängyssä vaan ja katsotaan TV:tä. Täällä pikkuherrakin on rakastunut tuohon TV:seen. Vähän huolestuttaa. Ja mä en tiedä, että milloin pitää pistää peli poikki ja alkaa niin kuin rajoittaa sitä näiden lasten TV:n kattomista. Mä en tiedä, niin kuin missä jässä kuuluisi tehdä. Mut nyt tää on ihan mukavaa silleen, että ainakin on tyytyväisenä, kun TV on päällä. Kello on nyt 20:08 ja meidän suunnitelmissa ei siis ole kyllä enää tehdä mitään muuta kuin käydä kaupassa ja ostaa jotain snacksia nyt iltaa varten. Tuolta tulee jotain leffoja, niin katsotaan, että jos selvästäkin voitais katsoa, mutta jos ei nyt mitään tapahdu, niin mä en kuvaa sen enempää tänään. Todennäköisesti hyvää yötä. Nähdään ihan just, elikkä huomenna. Siis mä oon syöttänyt tätä nyt varmaan 3 kertaa. Se nukahtaa vaan samalla kun se syö. Mut silti se syö koko ajan omaa tassua. Ja me ollaan nyt menossa aamupalalle, niin tosi kiva, jos siellä alkaa huuta. Syöty. Oli tosi hyvää. Se on aina hotelliöiden paras hetki, kun pääsee aamiaiselle. Näkee, että Molli on paikalla. Kuulee, Molli on paikalla. Moi! Meikannut ja pukenut hänet päälle. Me ollaan nyt suunniteltu, että me mentäis Ruissaloon kävelemään. Ja sitten toinen vaihtoehto oli, että me mentäis Naantaliin. Mutta todennäköisesti me mennään huomenna Naantaliin ja tänään Ruissaloon. Ja se on ihan kiva, koska mä en ollut kummassakaan. Eli vaikka täällä Turussa on tullut käytyä aika monta kertaa, niin noi paikat on nytten käymättä vielä toistaiseksi. Mutta kohta siihen tulee muutos. Siis mä tein sen virheen, että mä pesin hiukset
tämän hotellin shampoon ja hoitoaineen kanssa. Koska me jätettiin kotiin, koska mä ajattelin, että no, ehkä pärjää, mut ei. Mä halusin pestä hiukset ja mä käytin niitä. Ja siis ihan karseeta. Mulla lähti niin paljon hiuksia, kun mä yritin sitä selvittää. Ja muutenkin nyt nää näyttää vaan tällaisilta karheilta, sellaisilta niinku fizzy. Eli meidän on ihan pakko mennä ostaa jotain leave-in conditioneria, että mä voin mennä laittaa. Tai että mä voin laittaa niitä tänne näin, koska on ihan hirveän näköistä. Mut joo, ja hiukset on nyt värjätty. Mä kävin kampaajalla ja mä oon niin tyytyväinen nytten tähän sävyyn, mieluummin kuin se ihan tumma. Joten onneksi tälleen kesää vasten saa vähän ees vaaleita. Tai no, kesää, kevättä. Mut nyt mennään. Emil odottaa. Syy, miksi me tultiin tänne Turkuun, on siis ihan vain sen takia, koska me haluttiin vähän jotain maisemamuutosta. Nyt oli tää pääsiäinen, eli perjantai ja maanantai oli vapaat. Eli pitkä viikonloppu Emilille, niin oiva mahdollisuus tehdä jotain vähän erilaista kuin vaan kyykki siellä kotona, mitä me nyt ollaan tehty tässä viimeisen kuukauden tai herran syntymän jälkeen. Me oltiin siis suunniteltu, että me oltaisiin menty Tallinnaan, mutta laivat oli ihan täynnä ja sitä paitsi se maksoi ihan hirveästi, joten me nyt päädyttiin sitten tähän Turkuun. Ja ihan sika hyvä, tosi kiva käydä täällä. Yhdessä vaiheessa mä olin täällä aina silloin tällöin, kun mun sisko asui täällä. Niin hauska sinänsä niin kuin palata tänne ja vähän kävellä tästä joen vartta ja näin, mutta olisi kiva, jos olisi vähän aurinkoista. Ne on luvannut, että 2-3 aikaa kuitenkin olisi aurinkoa, niin katsotaan. Puhuttiin, että ehkä me mennään vasta sitten sinne Ruissaloon, niin kävellään nyt tässä näin ja kierrellään vähän. Meillä on molli, niin ei ihan hirveästi voida minnekään ostareihin mennä ja näin, niin ulkona ollaan ja kävellään, mutta on oikein mukava. Ei ole hirveän kylmä. Oltiin ajateltu, että me oltais menty syömään lounasta jonnekin muualle. Mutta me sit päätettiin, että me voltataan tänne näin. Molli, älä! Että me voltataan tänne huoneeseen nytten jotain ruokaa, jotain syötävää, niin että Molli ei joudu ole yksin, koska illalla olisi sitten toiveena ainakin, että me päästäis ravintolaan syömään. Mutta katsotaan, että miten se tulee onnistumaan. Toivottavasti ainakin herran puolesta saadaan sinne mennä. Mutta nyt on täällä näin Bud Tight tulilla ja Emil otti jonkun karriannoksen. Niin me nyt iskitään kiinni näihin ja mä pistäydyn taas kohta täällä näin. Kun ne lupaili, niin kello 15 aurinko tuli moikkaamaan ja me pojat suunnattiin suoraan Ruissaloon päin. Elikkä nyt täällä on koko perhe kasassa, pikkuherra on nukahtamassa turvakaukaloonsa, mutta me mennään siis sinne kävelemään ja katsomaan, miltä se näyttää. Emil on käynyt siellä kai joskus aiemmin kävelemässä, monta kertaa kävelemässä. Niin hän saa sitten olla mun oppaana siellä. Ihanaa, kun aurinko paistaa, koska tuli sellainen keväinen fiilis heti. Me istuttiin tuolla hotellihuoneessa ja katsottiin, kun ulkona paistaa aurinko ja me kyykytetään ja odotetaan meidän volttiruokaa. Mutta oli ihan game move tilaa kotiin tai tonne noin hotellille ruuat, niin sitten voidaan ihan hyvillä mielin mennä illalla jonnekin, jos tekee mieli. Että niin kuin Molli ajatellen. Mut joo, nyt mennään tonne Ruissaloon ja katsotaan miltä sieltä näyttää. Siis tää on kyllä niin ihanaa, kun aurinko lämmittää. Silleen, että mulla ei ole yhtään kylmä tässä näin. Äsken tuli ehkä hetkeksi vähän viileä, kun oltiin tuossa noin varjossa. Mut muuten niin siis
elämä kyllä alkaa hymyilee heti, kun aurinko alkaa paistaa. Jotenkin toi talvi on aina tollanen niin masentava aikakausi, kun on pimeä. Ja ensi yönä muutenkin muutetaan, tai vai siirretään kelloja. Emil sanoi siitä tänään. Eli mitä sä laskeskelit? 8 laskis aurinko? Vähän 8 jälkeen, niin se on... Ai että. Tästä autosta sen verta, eli asuntoautosta, niin me ollaan puhuttu Emilin kanssa, että pitäisi ostaa joku paku, joka rempattaisi silleen, että siellä voisi niinku nukkua ja asua. Niin mieti nyt Emil, tälleenkin, tällaisella säällä, kui ihana olisi vaan olla tossa noin asua. Parkkeeraa auto tohon noin, nukku siinä yön yli ja sitten lähtee ajaa seuraavana päivänä ja löytää joku toinen uusi paikka, missä voi nukkua ja nauttii niinku ihan äärimmäisen ihanista näköaloista ja kaikkea. Se olisi ihan sikakiva. Ja viikonlopuksikin niin voi mennä vähän jonnekin pidemmälle ajaa, mutta ei tarvii buukata mitään hotelleja tai mitään, vaan et sulla on niinku kaikki mitä sä tarvit siellä autossa. Se olisi kyllä ihan hemmeti pähä. Mut joo, jatketaanko kävelemistä? No nyt kello on ilta ja me ei olla vieläkään oltu syömässä mitään illallista, vaan me ollaan kykitty hotellihuoneessa. Pikkuherra söi ja sitten me vaan jymähdettiin katsoa TV:t ja that's about it. Niin en oo kuvannut, mutta nyt me tultiin kauppaan, ostetaan shampoota ja hoitoainetta ja sitten myös jotain limua, jotain juotavaa. Ei ole vielä päätetty minne mennään syömään. Tosi huono idea, mutta ajateltiin kuitenkin, että me tehdään niin, että me vaan lähdetään kävelemään ja katsotaan, että tekeekö mieli mennä sitten jonnekin syömään vai mitä me oikein tehdään. Mä en tiedä, mikä meidän plan B on siinä vaiheessa, jos ei löydy mitään kivaa paikkaa, mutta... Poltetaan kolmat kertaa. Ei, mut kello tulee kuitenkin jo 8:30, niin vähän silleen aikakin tulee tässä näin vastaan, mutta toivottavasti nyt keksitään jotain. Mut nyt mennään kassalle ja sitten jatketaan tätä meidän iltaseikkailua, ruokahanttia. Okei, eli tehdäkseen kaiken mahdollisimman helpoksi ja mukavaksi, niin me käytiin hakee ruokaa ravintolasta. Eli me tilattiin annokset, pyydettiin, että ne otetaan mukaan. Se meni taas vähän sellaiseksi, mitä me nyt halutaan, minne pitäisi mennä syömään ja näin. Mutta nyt me otettiin siis Pancho Villasta, eli Pancho Villa, niin Pancho Villasta otettiin ruokaa ja Emil juoksi nyt hakee sitten aulasta aseet, koska no, eihän meillä ole täällä, eikä niillä ollut tuolla ravintolassa mitään takeaway-aterimia, mitä ne pystyy antaa meille, niin Emil meni sinne alas kattoo, että jos niillä on antaa. Mut nyt täällä on yksi kappaletta pakettia. Ja mä en malta odottaa, että me päästään syömään ja sit mä pääsen suihkuun ja peseen nää hiukset. Emil kokeili kans saippua ja sekin sanoi, että se tuntui siltä, että se pesi eri kiipperillä sen hiukset. Mut joo. Joka tapauksessa ihan just saadaan ruokaa ja elämä hymyilee. Tässä on meidän sairaat setit. Ai että. Ja näinkin romanttista, kun et syödä tässä näin. Kausareis TVS. The next day. No nyt herättiinkin uuteen aamuun. Eilinen meni sitten aika lailla tossa noin. Mut käydään nyt aamupalalla. Täällä on herra jo pakattuna mukaan. Käydään aamupalalla ja palataan pian. No nyt ollaan laittauduttu ja nyt kello tulee 12, eli meidän pitää checkouttaa. Tuli taas kiire vaihteeksi, koira on stressaantunut. Me ollaan myöhässä, mutta siis checkouttauksesta. Mutta mennään nyt tonne alas. Emil meni viemään jo kamoja autoon ja me tullaan perästä me kolme. Mutta check outti nyt ja sitten mennään autolle. Sitten mä kerron vähän enemmän. No nyt tultiin tänne Naantaliin. Täällä on todella harmaata
Ja voin kuvitella, että on tosi söpö paikka, varsinkin kesällä. Mutta nyt ollaan tässä rannalla, tai ollaan menossa sinne rantaan kävelemään. Ja katsotaan, jos löydetään joku ruokapaikka. Just puhuttiin Emilin kanssa, että on aina tällaista, että yritetään löytää ruokapaikkaa ja sitten päädytään johonkin ihan räkäseen pikaruokalaa tai jotain, joka on vaan niin kuin helppoa ja nopeeta. Siis ainoa kosketus, mikä mulla on ikinä koskaan ollut Naantaliin, on Muumimaa. Ja se on tässä. Mä en tajunnut, että se on ihan näin rannassa. Tai niinku tässä, niinku lähistöllä. Tosi hauskaa. Ootko koskaan ollut tuolla? Valosammuttimen kokoisena. Mä mietin just autossa, että voi vitsit sitten, kun me mennään tonne pikkusen kanssa. Hmm. Ihan sika hauska. Ja arvatkaa, mihin me päädyttiin. Näinhän se menee aina. Fine dining. Fine dining ravintolassa. Tää on liikkuva lounas. Mä päätin kokeilla tätä kanasalaattia. Katsotaan mitä, minkä makunen setti se on. Kurkkumajoneesilla ja krutongeilla. Mut kuulemma nämä salaatit on ihan hyviä. Ihan ollaan kotona. Se Hesen salaatti oli muuten ihan hyvä. Siellä oli raakaa sipuli, joka oli vähän studiin, mut muuten tosi hyvä. Mä en tätä kotimatkaa sen enempää kuvaillu. Meillä tuli itse asiassa yksi pitstoppi, pysähdyttiin motarin varteen, koska pikkuherra ei enää malttanut nukkuu, vaan halusi ruokaa, joten mä syötin hänet. Ja sitten sen jälkeen tuli heti sitten numero dos vaippaan, niin piti alkaa siinäkin sitten autossa vaihtaa. Mielenkiintoista, mutta nyt se on ainakin koettu. Ja ihan hyvin se meni, ainakin tällä kertaa. Joten en hirveästi pelkää nyt sitten jatkoakaan varten. Mut nyt me istutaan tässä näin sohvalla. Mä syötän pikkuherraa taas ja katsotaan Formula 1-sarjaa Netflixistä. Todennäköisesti tässä me vietetään myös koko meidän loppuilta. Eli ihan vaan rauhassa täällä kotona. Ihan jäätävä kamaralli, kun meitä on 3 kappaletta. Tai 4, jos koira lasketaan. Mut meidän kaikki kamat, niinku se kamaralli, niin siihen ei ole ehkä vielä tottunut, mutta ihan hyvin sekin nyt sit meni. Mut that being said, mä lopetan tämän videon nyt tähän näin. Haluan kiittää, että te olette kattonut tän. Ja toivottavasti on ollut ihan kiva vlogi. Tulee olemaan mielenkiintoista käydä läpi tätä matskua ja editoida tätä videoa, kun mä en. Tuntuu, että mä oon kuvannut ihan sika paljon, mut sit taas tosi silleen pätkissä jotenkin. Mutta kiitos ja mä haluan toivottaa teille ihanaa päivänjatkoa, isot halit ja me nähdään seuraavalla videolla. Moikka!